niin, sitten olisikin tattuupäivä. Elikkä, tai itse asiassa mulla on 2 päivää nyt. Mulla tulee päähän täyteen tatuointia. Ja sitten tulee itse asiassa myöhemmin tulee vielä kaulaan, koska tää on iso 4-kuvainen projekti tatuointi. Elikkä tulee vähän niinku maailman loppu. Ilmestyskirjat tulee nyt päähän ja kaulaan. Elikkä 4 hevosmiestä. Molemmille pään sivulle tulee 1 hepat ja sitten kaulaan tulee molemmille puolille toiset. Mä tulin kauppaan hakemaan vähän herkkuja, koska vaikka mä olen dietillä, niin mä luulen, että mua lohduttaa erittäin paljon taturi 2 päivää mun päätä, jos mä saan syödä pikkusen patonkia siinä samassa. Mä käyn ostamaan vähän leipää ja jonkun pullan ja jotain pientä naposteltavaa ja sitten mennään Grey Bulliin. Kukas kyrpä se siinä onkaan? Sano YouTube-kansalle terveisiä. Äitille terveisiä. Täällä on oikein tällainen kuninkaan tuoli. Tässä kehtaa ottaa kultaistuimella tatuointia. Moi tai. Ciao. Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the right, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up to clear out my eyes, hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging and miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been cordless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want a touring, put on for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us. Now they drop me the pin with the cord and they catch me running through they ordinance. Remember we couldn't afford the whip. Pushing and scraping, that shit was so ageless. We blowing on grapes for the flavors. All of a sudden we major, still independent but no label. Hello, my friends. Hello. Päivä numero 2 alkakoon. Tiedätkö mitä, Karlo? Kerro. Mä vein tatoni näytettäväksi mutsille. Mitä mutsi? Äitini, joka vihaa tatuoinnin. Sanoit, no onpas hieno. En mä nyt tiedä, sitä noin siisti tulee. Vähän erilainen mitä mä kuvittelin. No aika hienosti me ollaan toteutettu tää, koska päätatuointi vielä ihmiseltä, joka vihaa niitä. Niin fiilis. Siinä on seuraava kuva. Tän päivän projekti. Mut mä oon alkanut vähän epäilemään näitä sun liekkeitä. Aha, no sä teet, mitä sä teet? Sä päätät. Original testopaita. Ihan alkuperäinen. Ensimmäisiä. Oi voi, piinanpenkki alkaa kohta. Onneksi on panakode. Okei, tatuointipäivä numero 2 lähtee käyntiin, mutta ennen kuin tehdään mun pää loppuun, niin Karlo omisti pienen palan ihoa mulle, Taurulle. Mä saan tatuoida tähän kohtaan Karlolle ihan mitä mä haluan. Elikkä mä teen ekan tatuoinnin, niin katsotaan mitä mä keksin. Yeah, I want a touring, put on for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us. Now they drop me the pin with the cord and they catch me running through they ordinance. Remember we couldn't afford the whip. Pushing and scraping, that shit was so ageless. We blowing on grapes for the flavors. All of a sudden we made. Stay original. Kirjoitanko mä varmasti oikein? Kyllä, hyvä. Hienoa. Mä teen ensimmäisen tatuoinnin. Oi voi, nyt on mun aika. Dog on the line, you ain't tapping in. I'm staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on a traffic cam. Only one shot to navigate the labyrinth. I'm keeping it lit, burn it down to the ash. My life been much more than imagined. I got where I'm at with the passion. Traded all to live it backwards. Pray we make it through the night. Oh, we make it through the night. You can see it. When you look into my eyes, yeah. When you look into my eyes, you can see it. I'm grind all day. I've been going my way. The word on my back like a madness, lit down the ashes. She do not come with no practice. Recipe, passion, and liquor with God in the passenger. Prayer that crashes. I'm in my basket, blissful but ignorant. I'm dapper but ratchet. I play around in the traffic. I take the risk. Look at me stack up the chips. I play roulette with the magnum. Right till I die. I'm not afraid of the casket. I'm on the run. I'm chasing the thrills. I'm hungry. I'm starving. I lust for the meal. Lately, I'm blue like the bills. Yeah. Semmonen 2 päivän tatuointiprojekti saatiin valmiiksi. Oli kivollisprojekti, mutta ei niin paha, mitä mä aluksi ajattelin. Olisin kestänyt vielä hetken pidempään, pakko vähän leijuu. Jos teitä kiinnostaa hienot tatuoinnit tai ylipäätään tykkäätte katsoa muiden tatuointeja, niin pistäkää Karlon Instagram-tili seurataan. Aina kun Karlo tekee leiman, niin se julkaisee hänen Instagram-sivulleen. Karlo tekee hito hienoja leimoja, saatte saada itsekin sitä hienoja ideoita omiin tatuointeihin. Ja Porvoossa Karlo tekee duunia, joten varatkaa sille aikaa, jos haluatte tällaista kaunista, realistista ja hienoa leimaa. Erittäin hyvää hintaa vielä. Kiitos, kuittaus ja nähdään ensi kerralla.